Tutkimusaineistoja pystytään jakamaan nykyään ihan eri tavalla kuin vielä muutama vuosi sitten, koska digitaaliset menetelmät ja tietoverkot ovat kehittyneet nopeasti. Ja tähän tarvitaan metatietoa, koska me haluamme, että meidän tutkimusdatamme leviävät ja me haluamme käyttää toisten tuottamia tutkimusdatoja. Ja ilman näitä metatietoja oikeiden tutkimusdatojen löytäminen ja niiden hyödyntäminen olisi kovin vaikeaa, koska niitä täytyisi tosiaan urakalla tutkia ennen kuin pystyisi päättämään, onko tietty datasetti tässä tarkoituksessa hyödyllinen vai ei. Tutkimuksen metatieto on myös asia, joka leviää sinnekin, mihin se itse data ei leviä. Eli me voimme markkinoida dataa, voimme lähettää tutkimusdatan metatietoja eri paikkoihin ja tällä tavalla lisätä näiden tutkimuksen tulosten näkyvyyttä ja käyttöä.